Tervetuloa tähän lempeään etäjoogaan. Tyynyn kanssa nyt joogataan. Aloitetaan sieltä selinmakuulta. Jos tuntuu, että sen tyynyn sinne johonkin kohti haluat jo asettaa, kun menet makoilemaan, niin saat toki laittaa, mutta ei ole nyt mitään tiettyä kohtaa, mihin se kuuluisi laittaa. Vaan asettele kehon mukavasti tyynyn kanssa tai ilman. Otetaan taas silmien sulkeutua ja kehon alkaa hiljalleen rauhoittua siihen paikoilleen. Ja käytä hetki siihen, että tarkistelet, mikä on kehon tilanne, miltä kehosta tuntuu. Leen tosi kevyesti ja sallivasti. Missä huomio haluaa kehossa kuljeskella, mihin se haluaa pysähtyä, mihin kohtaan olisi hyvä hetkeksi jäädä keskittämään se huomio. Ei ole mitään sääntöjä tai ei voi tehdä väärin. Miltä keho tuntuu? Onko helppo vai hankala kaikkien touhujen keskellä jäädä sinne kehon kanssa olemaan ja päästämään ne kaikki tekemättömät tehtävät ja kaikki ajatukset ja muut asiat sieltä jättää ne nyt hetkeksi vähän vähemmälle huomiolle. Tuntuuko kehossa olevan paljon jännityksiä? Miltä kasvot tuntuu? Onko kasvot jännittyneet? Tai ehkä hartioilla tuntuu jotain kireyttä. Tai tuntuuko hengitys jännittyneeltä?
voit antaa hengitykselle luvan rauhoittua. Sun ei tarvitse muuttaa sitä hengitystä, mutta sä annat sille sellaisen luvan, niin se mahdollistaa hengitys saattaa alkaa rauhoittumaan. Eikä haittaa, vaikka niin ei heti nyt käviskään. Tunne vielä, miten sun keho lepää siinä. Tunne koko keho. Ja sitten voit alkaa ojentaa kehon pitkäksi, jos jalat on koukussa, niin ojenna ne suoriksi. Tuo kädet sinne pää yli lattiaan, sieltä vähän nostat hartioita korviin, anna ranka pitenee, ehkä sieltä haukotus irtoaa. Ja sitten voit lähteä jalat siirtämään koukkuun. Kato, että selässä on hyvä asento, kun nostat jalat vatsan päälle. Kädet voi jollain lailla ottaa sieltä jaloista kiinni. Vähän tunnustele selkäpuolta, miltä siellä nyt tuntuu. Miltä se asennon vaihtaminen tuntuu kehossa. Voit lähteä siinä vähän tuomaan jalkoja lähemmäs vatsaa, jos se on semmoinen asia, mikä nyt olisi ehkä kiva tehdä. Ja nyt voit hellittää aina välillä. Vähän lähemmäs ja sitten taas vapautus. Tee muutama kerta, jos tuntuu hyvältä selässä ja kehossa. Ja sitten voit jättää sen polvien halailun vähän vähemmälle. Ehkä jos siellä vielä tuntuu, että tarvii vähän sitä alaselkää lattiaa vasten hieroa, niin voit vielä muutaman pyöräytyksen tehdä polvilla. Sitten päästä jalkapohjat laskeutumaan lattiaan. Jätä jalat aika lähelle pakaroita sillä tavalla, että pääset nostamaan lantiota ylös. Ja kädet voi olla siinä, ei ihan kyljissä kiinni, mutta siinä aika lähellä. Hartiat on pehmeät ja niska pitkä. Ja lähdet tekemään semmoista sulle sopivaa lempeätä lantion nostoa. Ylös ja alas sopivassa rytmissä. Ei tarvitse kiirehtiä. Tunnet selässä, mikä on hyvä korkeus ja tunne myös, millä tavalla ne nikaamat siellä liikkuu, miten selkäranka saa liikettä. Sitten kun lasket lantion sinne lattiaan seuraavan kerran, niin tee sieltä vielä yksi lantion nosto sillä tavalla, että nostat kädet yhtä aikaa ylös, kun lantio lähtee nousemaan. Sitten anna kädet jatkaa matkaa sinne pään taakse lattiaan, kun lantio laskeutuu alas. Eli jäi kädet nyt sinne pään yläpuolelle sojottamaan sinne alustaan. Saat vähän sieltä kylkiä ja olkapäitä availtua.
sitten jotakin reittiä ne kädet voi palata sinne kylkien lähelle. Ja nyt ota se tyyny ja nosta vielä kerran lantio ylös sen verran, että saat laitettua tyynyn lantion alle. Ja laske lantio tyynyn päälle. Nyt voit etsiä semmoisen mukavan asennon keholle, ei tarvitse olla nyt mitenkään jäykästi siinä. Kädet voi olla ihan rentoina. Lantio siinä tyynyn päällä ja jalat voi olla joko koukussa tai suorina, jos haluat ojentaa ne sinne lattialle. Niin voit koittaa, miltä tuntuisi sen sun tyynyn kanssa. Miltä sun kehossa tuntuisi, jos siellä olisi jalat hetken aikaa vaikka suorina. Ja sitten lähdetään poistumaan sieltä tyynyn päältä hiljalla, eli voit ensin tuo jalat koukkuun, just ne ojensit, ja sitten nostat taas lantio. Sen verran saat otettua tyynyn alta pois ja sitten päästä lantio lattiaan asti. Hetkeksi pysähdy, tunne mitä se tyyny siellä lantion alla on saanut aikaan. Jotain semmoista lempeätä toivon mukaan tuntuu siellä lantioalueella. Ei liian isoja tuntemuksia. Nyt voit niitä jalkoja kävellä vähän kauemmas lantiosta, jätä kuitenkin polvet vielä koukkuun. Nosta kädet kohti kattoa ja ota kyynärpäistä kiinni. Ja keinuttelemaan polvia puolelta toiselle sille, että aina vie käsiä toiseen suuntaan. Jalat on menossa. Varovasti aina palaa keskelle, kato selän tilanne, että selkään ei tule semmoista rasituksen tunnetta ja rauhallisesti siinä liikut puolelta toiselle, polvet kallistelee ja kädet siellä liikkuu, niin saat vähän sieltä tätä hartia-aluetta ja olkapäitä myös mukaan siihen liikkeeseen. Ja seuraavan kerran, kun tulet siihen keskelle, voit pysähtyä siihen, päästä kädet sieltä vapaiksi ja laittaa sen sun tyynyn polvien väliin. Avaa kädet sivuille ja kallista polvet jommalle kummalle puolelle sinne lattiaa kohti. Ja jos sieltä löytyy mukava rangan kiertoasento, mihin voit hetkeksi jäädä, niin jää, pysähy hengittelemään. Ja sitten voit sieltä varovasti palata keskelle. Ja sitten kallista polvet toiseen suuntaan. Ja siellä kanssa muutama hengitys viivy. Jos tuntuu kehosta, että se on hyväksi.
Ja sitten voit taas palailla sinne keskelle. Ota tyyny pois. Ja käänny vasemmalle kyljelle. Ja sieltä kylkimakuulta käsillä auta ylävartalo nousemaan ylös niin, että jäit siihen silleen sivuttain istumaan siihen matolle. Ja nyt me laitetaan tyyny sinne vasemman kyljen alle. Sillä, että lantio pysyy lattiassa. Ja lähdet laskeutumaan sinne tyynyn päälle, niin että se tyyny jää johonkin sinne olkapää ja lonkan välille. Alempi käsi voi koukistua pään alle tueksi, ylempi käsi voi olla missä se mukavasti pystyy olemaan. Ja voit koittaa, jos sitä päällimmäistä jalkaa lähdet vähän ojentaa sinne suoraksi sinne poispäin, tai mihin päin se nyt sanotaan. Ehkä siellä tuntuu siellä jossain lantion sivussa semmoista mukavaa tunnetta, ja se tyyny siellä kyljen alla auttaa siihen, että ranka ei ole siellä kauheasti sivuttaen mutkalla, vaan se on aika lailla tuettu mukavaa asentoa. Hetken aikaa. Ja sieltä voit sitä päällimmäistä jalkaa lähteä vähän koukistamaan ja sitten käännähän sinne tyynyn päälle niin, että tulet mahalleen sinne tyynyn päälle, eli se tyyny jää sinne jokin alavatsan alle. Voit koittaa, onko siinä mukavampi olla silleen, että ylävartalo on nostettu sinne kyynärparsien varaan, vai lähdetkö laskemaan pään vaikkapa sinne käsien päälle, kämmenten päälle lepäämään. Nyt kun se tyyny on siellä sun mahan alla ja ehkä siellä se hengityksen liike tuntuu mahassa. Suoliston mukavaa hierontaa. Ei ole kovin pitkään, että ei ala tuntumaan pahalta. Eli voit lähteä sieltä hiljalleen tulemaan konttausasentoon. Ja konttausasennossa nyt voit laittaa tyynyn sinne polvien alle tai toisen polven alle, koska me lähdetään täältä tuomaan oikea jalka eteen. Sinne riittävän pitkälle eteen, että kun siirrät polven nilkan päälle, niin ne vasemmalle puolelle tulee sinne lonkan koukistajiin lantion etupuolelle. Semmoinen sopiva tunne. Ja jos löydät semmoisen mukavan paikan, siellä anna lantion rentoutua ja taas viipy muutama hengitys. Ei tarvitse jäädä liian pitkäksi aikaa, mutta jos löytyy semmoinen kohta, missä voi olla. Sitten lähdet sieltä peruuttelemaan taaksepäin niin, että se jalka pystyy palaamaan takaisin toisen vierelle. Ja nyt ne polvet tulee pois siitä tyynyn päältä. Jos haluat laittaa sen tyynyn, niin se voi tulla nyt siihen vasemman lonkan alle, kun lähdet laskeutumaan takaisin sinne mahalleen, mutta sillä lailla, että avaat vasemman polven sivulle, eli olet mahallaan, niin oikea jalka on suoraan taaksepäin ja vasen jalka jäi sinne. Polvi on siellä sivulla koukussa. Ja jos se tyyny tuntuu hyvältä siellä vasemman
lantion puoliskon alla, niin se voi siellä olla, mutta jos jotenkin häiritsee, niin ota pois. Eli ne lonkan koupisteet, mitkä äsken siellä oli semmoisessa avauksessa, niin nyt ne saa siinä rentoutua aikaa. Ja sitten voit ojentaa sen vasemman jalan taakse ja kääntyä oikealle kyljelle. Ja sieltä nouse istumaan nyt silleen, että saat sen tyynyn sinne oikean kyljen alle. Ja sieltä lähtään taas laskeutumaan kyljelleen tyynyn päälle. Se sama, mikä tehtiin äsken toisinpäin. Ja sitten semmoisen asennon, että se tyyny on mukavasti siinä kyljen alla ja sitten ehkä se päällimmäinen jalka lähtee vähän sinne suoristumaan, jos se nyt olisi se sun juttu. Voit ottaa sieltä sen päällimmäisen jalan koukkuun ja mennään taas hetkeksi vatsalleen sinne tyynyn päälle. Kiepsahat sieltä silleen, että jäät joko sinne vähän korkeammalle sen ylävartalon kanssa tai sinne alemmas. Lantio on siinä painavana. Ei tarvitse kannatella. Ja sitten taas sinne nelinkontin. Varovasti siirryt, voi laittaa tyynyä taas polvien alle, jos siellä helpottaa. Vasen jalka kipittelee eteenpäin. Ja polvi siirtyy nilkan päälle. Löydät sieltä sen mukavan tuntuman sinne oikealle puolelle. Pieneksi hetkeksi. Siihen voit jäädä. Älä ole liian pitkään, jos alkaa tuntua kovin voimakkaalta, niin sitten on lupa lähteä peruuttelemaan. Ja sieltä lähdetään purkamaan hiljalleen. Jalkapalaan sinne toisen vierelle ja polvet pois tyynyn päältä, niin saat sitä tyynyä siirrettyä vähän sinne oikealle puolelle, jos se on hyvä idea siellä lonkan tai lantion alle ja sitten mahalleen vasen jalka suorana taaksepäin ja oikea jalka koukistuu, polvi tulee sinne sivulle päin ja siihen jää rentoutumaan. Ja sitten
Sitten sieltä jalka ojentuu taakse ja pääset nousemaan vielä kerran sinne konttausasentoon. Tehdään vähän kissaliikettä. Siinäkin voit laittaa tyynyn sinne polvien alle, jos tuntuu, että muuten on liian kova alusta. Laita tassut lattiaan ja anna sun selkä lähtee tekemään sitä pyöristystä ja ojennusta. Välillä kääntyy katse eteenpäin ja välillä se on vähän sen enemmän niin kuin napaa kohti melkein. Ja lempeästi. Kuule miten selkä liikkuu. Hengittele pehmeästi koko ajan. Olisiko vielä pari kertaa? Selkä jää keskiasentoon. Vielä on tassut kaikki lattiassa. Tuu sieltä oikea käsi ja astu se sinne vasemman käden etupuolelle. No, kädet nyt niin kuin peräkkäin, ei ihan kiinni toisistaan, vaan sinne ojennat käden ja lasket kämmenen maan. Nyt tuo painoa taaksepäin niin, että painat kämmeniä ja erityisesti oikeita kämmentä sinne lattiaan vasta. Saat pikkusen sinne kylkeen ja kainaloon ja olkapäähän ja sille alueelle enemmän tuntumaan. Ja sitten vaiha toinen puoli. Ja voit muutaman kerran tehdä siinä vuorotellen. Pyritään tekemään yhtä monta kertaa molemmat puolet. Ja kun ne on tehnyt, niin sitten voit lähteä sinne lapsen asentoon siirtymään. Eli pikkusen leveämmälle laita polvia ja laske ylävartalo alas ja lantio painavaksi. Niska rennoksi ja kädet sellaiseen kohtaan, mistä ne nyt mukavasti viihtyy. Mahdollisimman rento asento. Sitten kun tuntuu, että voisi lähteä sieltä jatkamaan, niin tuu takaisin sinne nelinkontin, kävästään alaspäin katsomassa koirasta, käännä varpaat alle ja nouse sieltä silleen, että selän pitkäksi lantio ylös ja jalkoja vähän sinne voit vuorotellen tassutella kantoja taaksepäin. Tai yhtä aikaa, jos se tuntuu. Tästä pää rennosti roikkumaan käsivarsien väliin.
Tunne, miten sun tassut on maassa. Ja sitten sieltä polvet laskeutuu alas. Ja mennään istumaan. Istutaanpa ehkä sen tyynyn päälle, kun se siellä on. Pikkusen koroketta. Koroketta saadaan sinne. Jalat on edessä. Ne on joko siinä ihan edessä tai sitten voit tuoda leveämmälle, jos tiedät, että se sun eteen taivutusta helpottaa. Selkä ojentuu ylös ja kädet nousee ylös. Lähdetään tekemään sitä pehmeää selän rullaamista. Eli ensin ajattelet, että täällä ojennat ja nojaa eteenpäin. Kädet laskeutuu alas ja siellä selkä pyöristyy ja pyöreällä selällä rullaa hitaasti ylös. Viimeisenä pää nousee pystyyn ja sitten taas kädet nousee ylös. Ojenna, nojaa eteenpäin. Kädet alas ja nikama kerrallaan ranka rullaa takas pystyyn. Jos tää tuntuu sun selässä hyvältä, niin jatka omalla tavalla. Jos taas tuntuu, että mieluummin jäisit sinne eteenpäin nojailee vähän pidemmäksi aikaa, niin voit sinne toki pysähtyä ja hengitellä sopivan ajan. Ja sitten, jos vielä haluat jatkaa, niin vielä voit jatkaa sitä pehmeätä liikettä. Sitten hiljalleen sieltä voit lähteä sinne selän nostaan pystyyn ja pään pystyyn ja siihen pysäyt. Otetaan se tyyny vähäksi aikaa pois, koska meidän täytyy päästä selälleen. Eli voit valita millä lailla laskeudut sinne mukavaan selinmakuuasentoon. Jalat jää vielä koukkuun. Ja otetaan sieltä kumpi ensin. Otetaan ensin se, että laitetaan taas tyyny sinne lantion alle, niin kuin meillä oli silloin alussakin. Eli nosta lantiota, laita tyyny sinne sopivaan kohtaan lantion alle ja laske lantio takaisin tyynyn päälle. Ojenna vähän niskaa. Ja sitten joko tuot jalat vatsan päälle koukkuun, lantio pikkusen korotettuna, tai nostat jalat sieltä rennosti ylös. Tämä on tosi ihana ja hyödyllinen asento. Jos tässä on kiva olla, niin voit siihen jäädä viipymään. Ja jos tuntuu, että siellä lonkat kaipaa vähän avausta, niin sitten voit lähteä tuomaan polvia erilleen ja laskea niitä sinne vähän niin kuin kylkien vierelle tai kainaloita kohti, niin saat sieltä lonkat avattua ja se koroke on siellä lantio alla. Tai voit vaihella niitä asentoja.
ollaan kuitenkin vähän aikaa siinä vähän niin kuin jalat ylempänä. Joko siinä vatsan päällä koukussa tai sitten missä ne haluaisi nyt olla. Anna jalkojen lähtee laskeutumaan sille, että jalkapohjat tulee lattiaan. Ota tyyny sinne kehon vasemmalle puolelle ja lantion vierelle. Kun jalat nyt koukussa, nosta oikea jalka sinne, sille, että sä olet tuosta reiden takaa tai polvitaipeesta kiinni. Ja semmoinen lempeä, mukava ote ja asento. Siellä lähde pyörittelemään nilkkaa. Muutama kierros molempiin suuntiin. Ja sitten polvikoukku tai se sääri sieltä laskeutuu alas, niin että saat sieltä polven ympäriltä otettua kiinni tai sieltä reiden takaa edelleen, jos se polvi on siinä liian kaukana. Ja pikkusen tiiviimmin halaa nyt sitä oikeata jalkaa sinne vatsaan rintakehää kohti. Ja sitten hellitä. Päästä oikea käsi laskeutumaan lattiaan ja ojenna se sinne sivulle päin. Ja täältä lähde kiertämään lantiota sillä, että jalat on koukussa ja ne laskeutuu sinne jollain lailla sen tyynyn päälle. Voi olla siellä enemmän koukussa. Ehkä se vasen käsi haluaa pitää sieltä polven reunalta kiinni. Tai jos tuntuu mukavammalta ojentaa jalkoja suoremmaksi, niin voi mennä sinne ja käsi voi olla siellä lattiassa. Mutta että et ole mennyt liian mutkalle, vaan ranka on siellä tyytyväinen ja kaikki nivelet on onnellisia, missään ei ole mitään kipua tai ikävää. Ja varovasti sieltä käännös selälleen. Siirrä se tyynyt toiselle puolelle. Ja se on nyt valmiina ottelemassa. Ja sitten sieltä vasen jalka nousee irti lattiasta kiinni sieltä jalan takaa ja nilkka lähtee pyörimään. Tai jalkaterähän se siinä pyörii. Ja toiseen suuntaan. Ja päästä jalkaa sieltä vähän laskeutuu alemmas se sääri. Sääri siellä pääsee alemmas ja pikkusen tiivistä. Tiivistä lähemmäs kattaa jalkaa. Hellitä. Vasen käsi tulee lattiaan sinne, ankkuroituu ja lantio lähtee kiepsahtaa sinne niin, että ne jalat laskeutuu oikealle. Kato mikä on sopiva kulma sinne lonkkiin ja polviin, että et lähde vääntämään lonkkia että polvia. Sen lempeästi ja mukavasti.
Ja sitten sieltä taas palaa keskelle. Ja nyt käydään sen verran vielä istumassa, että saadaan tyyny sinne yläselän alle. Eli jos tiedät, että sun selkä tykkää sitä rangan päällä keinimisestä, niin voit siellä mennä keinahella istumaan. Sitten tyyny. Tyyny sinne selän alle nyt silleen, että se jää sinne lapojen korkeudelle tai hartioista alaspäin koko selän leveydeltä. Pää saa tulla lattiaan asti. Nyt riippuu taas sun tyynyn muodosta, että miten sen sinne mukavasti saat, mutta asettele keho siihen tyynyn päälle sille, että sun on siinä hyvä olla. Ja lantio mielellään siellä ihan lattiassa. Kato, että alaselässä ei ole kovin korostunut nokko. Voit pitää polvet koukussa ja tuoda niitä sinne toisiaan kohti ja pikkusen kävellä jalkapohjia sinne maton reunoja kohti, niin että saat sinne ne polvet pysymään siellä toisiaan vasten nojaamassa. Onhan niskan asento hyvä ja hengitys pääsee kulkemaan mukavasti. Mihinkäs kädet olisi hyvä laittaa? Onko ne siellä ihan sivuilla? Haluaako ne kenties tulla sinne pään ympärille vähän niin kuin semmoiseksi timantiksi vai? No mistä ne olisi? Ne voivat myös olla siinä kämmenet vatsan päällä, jos se on sulle hyvä versio. Kunhan sun asento on kaikin puolin mukava. Olet löytänyt sen mukavan asennon ja ehkä haluat sulkea silmät jo tässä vaiheessa. Voit hetken aikaa seurailla sun hengitystä. Ja kuvittele, miten uloshengitykset menee aina varpaisiin asti. Sormenpäihin asti. Ja päälaellekin. Hengitys saa olla luonnollista. Jos haluat vielä pikkusen pidentää niitä uloshengityksiä, niin sen voit tehdä. Ja ihan kun ne uloshengitykset menisivät sieltä jostain rintakehän keskeltä, mihin sisähengitys kerääntyy, niin sieltä uloshengitys lähtee ja vähän niin kuin joka suuntaan, varpaisiin, sormiin ja päälaelle. Vielä muutaman hengityksen ajan jatkaa sitä. Sitten mahdollisimman vähin liikkein viedä pois siitä tyynyn päältä.
kyljelle. Siirrät tyyny alta pois ja voit palata takaisin selinmakuulle. Eti sieltä sellainen asento, mihin keho nyt haluaa asettua lepäämään. Mihin jalat menee, mihin kädet menee. Vähän pää hyvässä asennossa. Tästä hengitys virtaamaan vapaasti. Tunne, miten silmäluomet on siellä rentoina. Ala- ja yläluomet koskettaa kevyesti toisiaan. Kasvojen rentoutua. Päänahka rentoutuu. Aseta kieli itälakea vasten. Se rentoutuu sinne omalle paikalleen. Purentalihakset rentoutuu. Kurkun alue, niska. Päästä ihan rennoksi. Hartiat saa rentoutua. Lakojen väliin rentoutuu. Käsien lihakset on rennoksi. Selkälihakset on rennoksi. Lantio on rento. Pakara. Jalkojen lihakset. Kaikki ihan rento. Vatsa on rento. On myös hengityksen rentoutua. Anna keho jäähdyttää.
Miltä tuntuu levätä siellä omasta kehossa? Miltä keho tuntuu? Nyt alkaa vähän heiluttelemaan sormia ja varpaita, alkaa herättelemään kehon lentävästi. Paukuttelee ja venyttelee ihan kunnolla. Käänny kyljelle. Ja sieltä nouse rauhassa vielä istumaan. Laita kämmenet vastakkain. Ota syvä sisäänhengitys. Päästä keuhkot tyhjiksi. Ja voit kiittää itseäsi. Kiitä kehoa ja mieltä harjoittaa. Kiitos.